Vitsi, oli mahtava setti Paten kanssa, että törmännyt herrasmiehen pari kertaa aikaisemmin, mutta ollaan vaan vaihdettu pari sanaa. Nyt oli tosi siistiä mennä Patrikin kanssa sinne syvään päähän ja oikeasti sinne pään sisään. Ja ehkä mulle isoin yllätys oli se, että kun on tottunut näkemään Pate siellä haisteeksi pokeristriimeissä ja muuta, niin just se, että hän on niin robottimainen, semmoinen kunnon terminaattori siellä pöydässä, niin sitten näin kasvokkain kun kohdattiin, niin siellä olikin maailman lämpimin ihminen vastassa, että me ollaan sama ikäisiä, Pate on aloittanut pokeriuraa samaan aikaan kuin mä oon aloittanut mun räppiuraa ja selvästi molemmilla intohimo sitä omaa tekemistä kohtaa, että se niinku paistaa isosti läpi, että Patrik puhuu pokerista, niin siellä on kyllä silmät loistaa ja huomaa, että oikeasti se on niinku iso juttu hänelle ja ihan mahtavaa, että on vielä toinen päivä tätä settiä ja hyviä topikkeja, mistä tullaan keskustelemaan, että tosi innoissaan vielä tästä päivästä. Mä luulen, että eka kerta, kun mä oon nähnyt sut ikinä missään ollut, kun mä oon kattonut Haisteeksi poker-ohjelmaa joskus way back, niin miten sä aikanaan päädyit sinne ja onko sieltä jotain hyviä muistoja? Mulla on siis muistikuvia, että mä varmaan on yhtenä päivänä vaan hävisin niihin käteispeleihin. Pelit oli ihan huiput silloin ja sit mä olin osa noita pelejä, mitä me niinku käytännössä pelattiin Bobby's Roomissa. Ne toi niinku noi isot käteispelit, mitä silloin pyörin sitten televisioon. Ja se oli itse asiassa kans aika jännä, että kuinka moni pelaaja oli silloin valmis sitten pelaa niin isoa peliä, mitä ne ei normaalisti ikinä pelaisi. Sen takia, että ne vaan halusi olla Haisteeksi pokerissa. Ja sitten niille en tiedä, että aina oli pakko tehdä yksi mandatory, joku bluff. Joku, ei voinut tulla pelaa koko päiväksi eikä mitään tehnyt mitään. Tiedätkö, tulit vaan ja pelasit vaan tiukkaa, etkä tehnyt mitään. Niille aina kaikille, että jossain vaiheessa siellä piti jotain tehdä tämmöistä. Kyllä mäkin osaan painaa ison bluffin tai niin ja näin, mutta ne oli tosi hauskoja pelejä, siellä oli tosi hyvä fiilis aina, tämmönen kotipeli fiilis, ne studiot oli tosi hyvin tehty ja TV Pokeri voi olla, sen mä voin sanoa, että siis mun mielestä se niin kuin voi olla todella hyvää viihdettä. Mitäs noi nettipelit sit, muistan itsekin reilannut aikana Full Tiltillä, mistä taisi olla oma eka tilikaan sitenä, niin silloin äijä painoi se kaikkein isointa peliä ja ne oli aika sairaan kokoisia, niin millaisia muistoja sieltä, onko jotain isoimpia voitettuja tai hävittyjä potteja vielä, mitä muistaa? No totta kai mä muistan, tää oli aika erikoinen jako, että se tää suurin potti, mitä mä oon ikinä pelannut netissä Isildurin vastaan. Se oli itse asiassa samalla mun suurin voittopäivä, että mä oon ollut ikinä netissä yli 3 miljoonan voittopäivä, wow. mikä on aika hyvä. Aika hyvä. Ja nykyään varsinkin ajateltuna, kun nettipokeri on vähän mennyt pienemmäksi noihin käteispeleihin. Me lyötiin joku 5 bettiä ennen floppia sisään ja siellä oli niin paljon rahaa jo. Ja sitten mä floppasin sen sekonnat suoraan ja löin siihen floppiin ja sieltä tuli kylkeä kaikki Isildurilta. Niin sitten kun ne kalkut meni keskelle, niin mun tietokone jääty. Se jääty niinku 10 sekunniksi tai jotain sinne päin. Mitä se ei ikinä tee. Ja sit sieltä tuli samaan aikaan se turni ja riveri. Se floppi oli 2-4-5 ja mulla oli S3 kalle ja siellä oli vastassa 6-7-8-9. Niin sinne tuli 9 ja 5 saman tien. Ja mä näin sen käden, mitä Isildurilla oli, niin mä luulin, että mä hävisin sen jaon. Siis mä olin niinku, ei se voi mennä ohi, kun sinne tuli niinku 2 korttia just siihen niinku kärkiparttielle 9, että se näytti, että se sai siihen suoran tai tripsit tai jotain siis niinku, että ja sitten ne kalkut tuli mulle ja sen jälkeen sit se oli varmaan ihan niinku ainoit kertoja, milloin mä niinku tuuletin jaon jälkeen, että niinku, että yes, että aika harvoin on tullut niinku mitään suurempia tuuletuksia otettua ja mutta se oli iso päivä ja iso potti ja mä hävisin mun suurimman häviöpäivän niin 2 päivää sen jälkeen Isildurille 2 miljoonaa. Okei. Okay. Mä jäin sitä vastaan kyllä voitolle ihan hyvin, että se vähän niinku pakotti muut ja muut, ketä vastaan sitä pelasin.
pelaa tuommoisia swingejä. Että sitten toiset loppujen lopuksi noin nosebleedit aivan niin kuin eri levelille. Että sitä siinä ei mennyt kauaa, kun mäkin todistin livenä sen, kattelin, kun se pelasi Brian Hastingin vastaan ja hävisi 4 miljoonaa. No. Ja se tuntui multa, että ihan kun mä olisin hävinnyt muutaman miltsin, että kun mä olisin halunnut jatkaa niitä peleistä Isildurin vastaan. Ja se meni siihen sitten katki silloin. Mutta noi on ihan kivoja muistoja, ne oli niinku siis sairaimpia päiviä. Mutta kyllä siellä tuli paljon päiviä, yli miljoonan voittopäiviä ja miljoonan häviöpäiviäkin, siis paljon. Mutta kyllä niitä tuli niinku vähintään molempiin suuntaan 5 päivää mulla, milloin mä voitin yli miltsin tai hävisin yli miltsin netissä. No mitä sitten, kun tulee tuollaisia älyttömiä yli mega vaikka tappiopäiviä ja väliin tulee pakostakin kuitenkin downswingia, niin miten sä niinku käsittelet noita? Se ei ole helppoa ja se, joskus se on vähän helpompaa, että se auttaa ekaksikin niinku se, että miten se tapahtuu, se koko homma, että jos sä omasta mielestäsi et pelannut ihan parasta peliä, niin sit se on välillä tosi vaikea päästä siitä yli, että joskus mä oon ollut tosi niinku vittuuntunut itselleen. Mutta jos mä oon ollut tyytyväinen, mitä mä oon pelannut, niin sit se on ollut tosi helppoa päästä siitä yli, että se on mennyt vaan huonon tuurin piikkiin, mutta tää on tosi tärkeä itse asiassa asia niinku pelaajalle. Kun sä oot tommosessa tappioputkessa, se on tosi tärkeä ottaa breikki. Vaikka se peli olisi kuinka hyvä, niin saattaisit pienen breikin, ja sä ehkä pelaisit jotain muuta peliä, vaikka pienempää yhden, että sä pääset niinku normaaliin. Saat yhden voittopäivän alkuun ja sit sä voit mennä takas siihen peliin. Mutta semmoinen yhden voittopäivän saaminen on ihan uskomaton asia niinku, vaan sun ihan siis sun aivoille. Että sä oot takas voittamisessa, sä oot oikealla raiteella. Vaan sä voit itse tietää, kun sä oot päässyt siitä yli. Että sä oot niin sanotusti nollannut sun tilanteet, okei. Okay, mä hävisin 30% mun rollista. Se on mun tämänhetkinen tilanne. Nyt ollaan tässä ja nyt pelataan tällä rollilla ja tätä peliä ja se on ohi ja siitä opitaan. Ja jos sä pokerin pelaa, niin aina on niin kuin ylös alas kaikki menee. Häviit, voitat. Aika harvoin, että pysytään vaan evenissä. Yep. Et se on koko ajan tämmöistä balanssin löytämistä. Ja sitten kans toisinpäin, että jos sä oot voittamassa, niin sun pitää ymmärtää se, että sun peli voi jopa mennä heikommaksi sen takia, koska sä oot saanut sitä väärää informaatiota niin paljon, että jos sulla on, ei ole normaali, että sulla on kaikki kortit osunut, että aina tulee oikeat riverit ja kaikki kädet on vaan mennyt niin kuin just hyvin sulle, niin sit monet alkaa pelaa liian itseluottamuksella ja pelaa liian käsiä, mitä ne normaalisti pelaisi, koska ne on tottunut, että kaikki menee hyvin niille ja se voi molempiin suuntiin niin kuin vaikuttaa ja siinä pitäisi olla aina niin kuin aina läsnä, että sä tsekkaat, että miten on käynyt. Kyllä. Et pokeri opettaa tosi hyvin, että sä et ole tuloksista. Tulokset ei kerro sitä niin kuin totuutta. Niin. Eli se opettaa tosi paljon sitä kanssa. Niin, ikinä ei pitäisi olla tulosorientoitunut, vaan katsella sitä omaa peliä niin objektiivisesti. Miten noista nettipeleistä saa kysyä, niin mikä sulla on niinku score sieltä? Mä voin sanoa, että hyvä on score, mutta mä en tiedä tarkalleen, mutta jos mä nyt sitä niinku tässä mietin, niin sen mä tiedän, että mä oon voittanut enemmän netistä kuin kukaan. Mä voitin ennen kuin ne alkoi träkkää noita pelejä, mitä ne alkoi mun mielestä träkkää niitä 2007 ekan kerran, niin mä sitä ennen varmaan olin voittanut. Kyllä mä varmaan lähemmäs 10 miljoonalle olin voittanut ne sitä. Ja sen jälkeen, kun niitä on trackattu, niin mulla on siis pelkästään se yksi Full Tiltin tili mun omalla nimellä, millä mä en tiedä. Ei mulla itse asiassa mitään haju, mun mielestä se on yli 10 miljoonaa se on ainakin. Koska mä voitin yhtenä vuotena jo 10 miltsiä tai 9 miltsiä. Ja sit siellä on muita tilejä, ennen kuin mä sain ne sit Find a Grind. Ja ne oli niinku, siellä oli tämmönen jakso Full Tiltilla. Ihan siinä alussa, millainen salli kaikille meillä olla monia tilejä noihin isoihin peleihin. Niin mä pelasin siellä muutamilla tileillä, millä mä voitin miljoonia. Niin,
niin tuli sieltä full tiltiltä varmaan voitettua semmoinen 20 miltsiä kymppiä ennen sitä, mutta sen jälkeen siis kun full tilt meni alas, niin noi pelithän kuoli ihan totaalisesti ja sitten mä PokerStarsilta jotain räpeltelin, mitä mä oon ihan varmaan häviöllä siellä tai evenissä, että mutta jos mä itse arvioisin, niin mä sanoisin, että varmaan 30 netistä ja livenä mulla ei ole mitään niin kuin aavistusta. On tietenkin voittanut, mutta että mun pitäisi alkaa markkinoida itseäni jossain vaiheessa, että mä oon nettien suurin voittaja käteispeleistä. Mulla on aivan ylivoimaisin kunnioitus, niin kuin ylivoimaisin ikinä, mitä mulla on ollut, niin Phil Ivey kohtaan. Se on kanssa osalta vaikuttanut siihen, kuinka hyvä musta on tullut. Et mä pelasin sen kanssa niin paljon samoja pöytiä, samoja pelejä. Ja se pystyi pelaamaan ihan järkyttävän pitkiä aikajaksoja. Mä en nähnyt, että se olisi ikinä tehnyt mitään huonoa, tyhmiä päätöksiä. Se lopetti, se oli yksi parhaista aina lopettaa oikeaan aikaan. Mutta Durri oli myös vähän outo pelaaja ollut mulle sinänsä. Että mun mielestä mä näin siis niin paljon, että kuinka pelas. Se on pelannut niin paljon käsittämättömiä käsiä niin huonosti, että sitä on vaikea ymmärtää tuolla tasolla. Mutta sitten se on pelannut niitä käsiä niin hyvin, että se tekee niinku maailman parhaita pelisuorituksia, mitä sä et taas näe, ja sitten se tekee maailman huonoimpia pelisuorituksia. Mutta sitten se on niinku se, että niinku mä en sano ikinä siitä otetta, koska se pelasi niin monta siis semmoisia suorituksia tullut, että mä en niinku voi uskoa, kuinka huonosti se on jotain käsiä pelannut. Ja sitten se ei mua vastaan ikinä tehnyt mitään niinku mitään todella tyhmää. Et se on, mulla on tosi huono match-up omasta mielestä Durri vasta. Eli siinä on jotain sen pelissä, mikä on tehokasta mulle. Ja mä puskin sitä enemmän vähän liikaa jonain vuosina. Mutta Phil Ivest, niin kuin mä sanoin, että niin kuin silloin jotain niin kuin erikoista, että semmoista, mitä niin kuin sä et voi treenata. Että siinä on jotain, että se on niin kuin, kun se pelaa hyvin, niin se tietää niin kuin tasan tarkkaan, niin kuin missä mennään. Olisi just hauskaa, että kun tulee tuohon haasteeksi pokerin uusi season, jos siellä olisi vaikka just Dwan ja Ivy sun kanssa samassa pöydässä, niin joskus 2009 all over again. Itse mä oon tosiaan koittanut mennä VSOP nyt 3 vuotta, mutta aina on kohtalo puuttunut peliin. Katsotaan sen, jos vaan pääsis vihdoin. Ja tietenkin unelmoista braceletista, mutta miten jäbät löytyy EPT-titteli, mutta onko sulla vielä, havitteletko vielä ranneketta? Joo, hyvä kysymys rannekeista. Tuosta rannekeista on tullut ihan iso juttu, mutta siis mulle henkilökohtaisesti se, mitä mä niinku itse arvostan itseäni, ja se on mun mielestä kaikkein tärkeintä, että mikä on just, mitä sä arvostat itsessä, niin se ranneke ei ole mulle niin kuin minkään arvoinen sinänsä, mutta mä ymmärrän kyllä pelaajat, ketkä niin kuin metsästää rannekeita ja ne laittaa sille paljon arvoa. Siis sehän on niin kuin semmoinen validation, että sä oot maailman mestari tästä turnauksesta tänä vuonna. Yep. Mitä niin kuin mulle merkkaa, jos mä tähän sanoisin siis jotain muutamia juttuja, niin puhutaan näistä saavutuksista ja kaikista. Ja mä olin nyt Hall of Famessa kanssa niin kuin laitettu ehdokkaaksi. Niin mä en haluaisi siellä Hall of Famessa olla ekaksikaan vielä. Mun mielestä mä olen liian nuori, mulla on paljon vielä, että mä voisin pysyä pokerin huipulla tosi pitkään ja edustamassa peliä. Ja tosiaankin niin kuin pokeri on antanut mulle siis kaiken. Se oli mulle se avain, miten mä pääsin mun elämästä ulos, mitä mulla oli Suomessa mun elämä. Ja mä halusin matkustaa ja nähdä maailmaa ja
ja menestyä ja tehdä asioita, niin pokeri on tosiaan antanut mulle niinku kaiken. Eli mä oon siis aivan ylikiitollinen siitä, mitkä niinku mahdollisuudet tämmöinen korttipeli, mitä pelataan rahasta, voi tuoda, niin kuin, minkälaisen muutoksen impaktin se voi tuoda jonkun elämään. Ja mä en kyllä siis tuu tätä niin kuin itsenäisesti unohtamaan. Eli mä haluaisin kans antaa takas. Ja mä toivon, että First Land of Poker, että me tultais auttaa kaikkia pelaajia, koko pokeria pelinä, yhteisönä. Meillä on kaikki edellytykset pokerilla, niin kuin, kuinka niin kuin viihdyttävää se voi olla. Ja mä en ole vielä niin kuin mitään muuta peliä nähnyt, mikä olisi tämmöinen peli, että kuka tahansa voi pelata maailman parhaita vastaan ja menestyä. Ja kuinka siinä on kaikki elementit tässä pelissä. Niin kuin, on riidit, on painet, on psykologia, on matematiikka, on kaikki niin kuin, kaikki saatu samaan peliin yhteen ja niin kuin, miksei tästä just niin kuin voi tehdä superviihdettä televisiossa, niin toivottavasti mä pystyisin edistämään pokeria, että missä tehtäisiin tässä lajista suositumpi, että enemmän vielä niin kuin mainstreamiin. Hieman murskaa, gameit, urheilet, elät terveellisesti, niin pakko kysyä vielä, että mitkä on Patrik Antoniuksen paheet? Joo, siis no yksi tämmönen huono tapa mulla on että mä oon aika useasti vähän myöhässä. Ja se on niinku, että mä en tee sitä millään tavalla tarkoituksellisesti. Mä luulen aina, että mä oon nopeammin niinku käyn siellä, teen tätä, treenaan, teen ja se aina kaikki kestää vähän pidempään. Ja se on niinku mun huono tapa. Mulla on jopa tämmönen, että mun mielestä se on ok olla 15 minuuttia vielä myöhässä, mutta sen yli on niinku epäkohteliasta ja tosi ei ok. No, mä oon saanut sut tästä hirveästi vinkkejä ja oppeja, niin mä voisin sanoa tälle, että mulla oli joskus, mä tein samaa, välillä teen vieläkin, mutta mikä mulla auttoi tuohon? Koska mä luulen aina, että mä ehdin tehdä paljon enemmän kuin mitä mä oikeasti tein. Ja mä vaan laskin kaikkea, mitä mä teen asioihin aina tuollaiseen, niin puoli tuntia lisää. Ja senkin mä en myöhästy ainakaan enää niin paljon. Joo, alkoholin käyttö aina suomalaisille iso juttu. Mä oon vähemmän suomalaisille pokerin pelaajille. Suomalaisille pokerin pelaajille. Mulla on alkoholin kanssa aika erikoinen suhde silleen, että mä en ole ikinä juonut oikeastaan paljon. Mulla tuli tossa monia vuosia välissä, että ei tullut lyötyä ollenkaan. Ja sitten mä join joskus, niin tuli yllättävän iso krapula, jota niinku käytännössä se ei ollut sen arvosta. Mutta sitten niitä tulee semmoisia hetkiä, sitä vähän niin kuin unohtaa, kun ei vuoteen ollut mitään isoa krapulaa, että nyt voi taas ottaa. Mutta ylipäätänsä mä juon todella vähän alkoholia, että ei tule niinku. Jos mä juon, niin mä juon yleensä sitä aika paljon. Et se kanssa johtuu siitä, että mä kestän aika paljon. Et jos mä haluan juoda itteni känniin, niin se ei tule ihan muutamalla drinkillä. Et siihen tarvitsee enemmän. Urheilijana niin ymmärrän kyllä, että alkoholi ei ole mikään. Se on ihan hermomyrkky tuolle keholle, että ei pidä liikaa myrkytellä. Joo, no mutta selvästikin urheilu kiinnostaa enemmän kuin bailaaminen ja hyvä niin. Ja mä kuulin, että jäävällä on joku hyvä juoksuspotti täällä, niin lähdetäänkö tsekkaa se? Joo, mennään on. Ihan huippumeista. Noniin, let's go. Let's go. Come on. Oikealle. Tänne. Joo, tonne. Ja tosta ylös. Joo, miten nyt kun noin high stakes pelit, ne on niinku siirtynyt tonne private gameihin, niin mitä sä oot mieltä niistä ja miten ylipäätään niinku tollasiin rinkeihin pääsee messiin? Noi kaikkien suuremmat pelit, niin ne on monesti privaattipelejä ja siellä on kaiken näköisiä privaattipelejä, että on niinku isot bisnesmiehet pelaa keskenään ja sehän on kaikille siis ihan oma asia, että sä saat valita kenen kanssa sä pelaat, että ne voi tehdä monesti siitä vähän
enemmän viihdyttävää, että siellä on kaikennäköistä muuta viihdykettä. Jenkeissä on monesti, että siellä on niinku musa soi kovalla ja siellä on paljon naisia ja siellä on niinku vähän niinku bileet käynnissä ja parit pelit menossa ja se on niinku semmoinen hauska illanvietto ja samalla pelataan isolla rahalla, mutta tässä sun pitää tuntea tiettyjä henkilöitä, kenen kanssa niinku voisit päästä siihen peliin, tuntee joku. Ja sitten pitää ymmärtää ne riskit, että kun pelataan privaattipelejä, mitkä ei ole kasinolla, niin sitten sun pitää luottaa siihen, että sä saat, sulle maksetaan sun voitot, jos pelaat, ja toisinpäin sun pitää maksaa. Ja siellä on ymmärrettävästi voi tulla ongelmia noissa asioissa. Ja se olisi hyvä kaikkien ymmärtää, kuinka suositusta pelistä me niinku puhutaan pokerissa, että kuinka paljon noita privaattipelejä on joka puolella ympäri maailmaa, jokaisessa ikisessä kaupungissa niitä on. Et maailmassa on yli 100 miljoonaa ihmistä, jotka pelaa pokeria. Et se on niinku, ne on kaikkialla joka puolella noi privaattipelit. Et pokeri on niin paljon suositumpi peli, mitä ihmiset oikeasti siitä kuvittelee. All right. No niin, sulla oli 20 vuotta uraa huipulla pokerissa takana, niin onko ikinä alkanut kyllästyttää? Joo, no siis kuten mitä tahansa, niin balanssi on tärkeää. Eli siis mä rakastan pokeria ihan niin kuin enemmän kuin mitään, mutta totta kai sitä kun joskus pelaa todella paljon, niin sitä tarvitsee pieniä taukoja. Et se on vähän semmoista ylös-alas. Niin kuin mitä tahansa, eli jos mä oon 20 vuotta tästä pokeria tykännyt pelata, niin mä kyllä näkisin, että mulla jossain vaiheessa tulisi tähän kyllästyminen, että aina kuitenkin on niin kuin, joka kerta on eri peli, eri pelaajat, aina on uusia tilanteita, aina pystyy kehittämään, ja niin kyllä mä näkisin, että mä pelaisin ihan siis niin kuin siihen saakka, kunnes mä kupsahdan, mut riippuu, että kuinka paljon, että se voi olla tosi vähän sit niinku vanhempana, että välillä mä pelaan itse asiassa kavereiden kanssa siis ihan tosi pientä, ihan sen takia vaan, että hauskaa pelata ja viettää ilta-aikaa, että mä en sitä niinku duunina näe. Mitä sit pokerista ja elämässä ylipäätään, niin onks vielä jotain unelmia tai jotain, mitä haluais saavuttaa? Joo. Aina on tavoitteita ja unelmia, mitkä on tärkeitä olla mun mielestä kenelle tahansa, että mulla on yksi tämmönen palava halu, ei tää mikään unelma on, palava halu, mä tiedän, että mulla on tässä muutamia tosi kiireisiä vuosia vielä, että menee niin kun duunin kanssa tosi paljon, mutta sit kun asioiden toivottavasti vähän rauhoittuu mun aikataulu, niin mä haluan myös, mulla on tämmönen halu auttaa muita ihmisiä. Mä haluaisin olla hyvän tekeväisyydessä enemmän mukana. Mä haluaisin olla henkilökohtaisesti auttamassa ihmisiä, niin kuin, mihin nyt tarvitaan vaikka puhasta vettä ja siis ihan perustarpeita. Että mun mielestä se on tosi tärkeää. Yksi tärkeimmistä asioista, että me pidetään toisistamme huolta, että on paljon ihmisiä, jotka tarvitsee apua. Me pystytään kaikki tekemään tästä maailmasta paljon parempi yhdessä. Mutta tämä olisi tämmöinen niin kuin tulevaisuudessa, että haluaisin olla mukana paljon hyvässä, että semmoista. Kuulostaa tosi hyvältä. Hei, mieletön kiitos. Tää on tosi siistiä hengailla Jeban kanssa täällä. Lähdetäänkö ottaa vielä lenkki tähän loppuun? Niin mennään otetaan vielä cool. Tämmönen 40 min saa. Noniin. Ihan palauttava lenkki. Okei. Okay.